tänään mulla on ilo keskustella hyvinvointivalmentaja, bestseller-tietokirjailija ja menestyneen hyvinvointiyrittäjän Kaisa Jaakkolan kanssa. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja ilo olla täällä sun kanssa juttelemassa. Kaisalta ilmestyi myös syksyllä 2018 kirja nimeltä Palaudu ja vahvistu. Kuinka monessa kirja tämä nyt onkaan? No tää on nyt niinku kuudes. Tai mä yleensä sanon oikeastaan, että 5,5 mä oon tehnyt, koska tää edellisin Hyvä olo hormonidieetti oli tämmönen ihan kuin uusinta versio mun ihan ensimmäisestä kirjasta, johon mä tein noin 50% uutta materiaalia. Joo. Mutta sanotaan nyt näitä, että kuudes se on. No niin. Onneksi olkoon ja kiitos. Todella hyvä kirja, kannattaa ehdottomasti tutustua siihen. Ja tänään tosiaan keskustellaan näistä palautumisen teemoista. Ja jos mietitään tätä koko hyvinvoinnin kenttää, niin sehän on hyvin laaja ja Kaisalla löytyy, niin kuin mainitsitkin, niin olet monta kirjaa kirjoittanut eri aiheista. Ja taas tähän positiiviseen psykologiaan, niin me puhutaan usein tästä kukoistuksen kehyksestä, mihin liittyy 6 eri osa-aluetta, eli myönteisyys, uppoutuminen, ihmissuhteet ja merkitys, aikaansaaminen ja elinvoimaisuus. Ja tänään keskitytään erityisesti tähän elinvoimaisuuden osa-alueeseen. Ja Kaisa itse asiassa käy myös tällä hetkellä meidän Positive Psychology Practitioner-koulutusta, jossa ollaan, ei nyt ihan vielä siinä elinvoimaisuuden osa-alueessa, mutta Kaisalta löytyy paljon osaamista siihen aihealueeseen liittyen. Ja oikeastaan haluaisin ihan ensimmäisenä kysyä sulta, että miten sä päädyit tämän palautumisen teeman äärelle, tai mistä sulla heräsi se halu kirjoittaa tästä aiheesta? Se on hyvä kysymys, koska siis mun työ on kuitenkin aina käsitellyt myös tätä osa-aluetta. Et aikaisemmin ehkä puhuttiin enemmän stressin hallinnasta, mikä loppupeleissä on tietyllä tavalla, jollain tavalla vähän sama asia kuin palautuminen, eli se on sitä stressin säätelyn oppimista ja niitä tapoja, joilla me voidaan sitä stressiä säädellä. Mutta nyt on ehkä alettu viime vuosina puhua enemmän nimenomaan palautumisesta. Et aikaisemmin palautuminen oli se termi, mitä käytettiin urheiluun liittyen. Mutta se syy, miksi tämä kirja oikeastaan syntyi, oli se, että joitakin vuosia sitten mulla oli ajatus kirjoittaa väsymyksestä, koska me nähtiin varsinkin meidän yritysvalmennuksissa, että yleensä kyselyissä tuli aina 2 asiaa ilmi. Eli siellä oli aina väsymys ja stressi. Ja sitten mä näin, että nämä liittyy paljon toisiinsa. Mä ajattelin, että mä kirjoitan tämmöisen niin kuin väsyneestä virkeäksi tyylisen kirjan tai jonkun vastaavan, niin mulla oli semmoinen verkkokurssi myös siihen aikaan. Mutta sitten kävi niin, että mulla diagnosoitiin syöpä. Eli pari vuotta sitten, tai 3 vuotta sitten löytyi melanooma mun selästä. Ja se tavallaan pysäytti sitten ehkä pohtii niin kuin omaa elämää ja omaa merkitystä ja kaikkea tämmöisiä asioita aika paljon syvällisemmin. Ja siihen aikaan sitten alkoi myös tulla enemmän koko ajan tästä palautumisesta, niin kuin esimerkiksi medioissa asiaa. Ja jotenkin sitten siinä kohti, kun aloin olla niin kuin itse toipunut, ei oikeastaan niin kuin melanoomasta, vaan kaikesta mitä sen jälkeen tuli. Eli on aika yleistä, että syöpää seuraa esimerkiksi masennus ja mulla oli siinä aikamoisia niin kuin vaikeuksia mun mielialan kanssa ja tuli niin kuin tavallaan aikaisemmasta elämästä esimerkiksi traumaattisia kokemuksia mun tietoisuuteen, jotka sitten vaati oikeastaan käsittelyä siinä vaiheessa. Ja näihin liittyen niin tämä palautumisen teema alkoi pyöriä niin kuin jatkuvasti oikeastaan enemmän ja enemmän siinä mun niin kuin omassa semmoisessa tietoisuuden kentässä. Ja sitten sitä kautta mä aloin ensin itse lukea enemmän ja aina siellä tuli tämä, että me puhuttiin stressin säätelystä ja siitä, että kuinka elimistö säätelee stressiä ja mitä meille tapahtuu, jos tulee yllättäviä asioita elämässä ja miten se elimistö reagoi ja miten aivot ja hermosto reagoi siihen, kuinka me rauhoitetaan itsemme ja niin edelleen. Ja se lähti tavallaan siitä, että mä ensin halusin oppia itse vielä paremmin ja sitten sen myötä tuli taas se semmoinen halu, että vitsi, että tämmöistä kirjaa ei ole tehty. Niin kuin tällaista tavallaan että stressinhallinnasta on erinomaisia kirjoja. Esimerkiksi Mia Jokinen on kirjoittanut aivan loistavia kirjoja stressinhallinnasta, joogasta, erilaisista tekniikoista, joita voidaan käyttää tähän. Mutta sitten se semmoinen näkökulma, mitä mä halusin tuoda tähän kirjaan, oli just se semmoinen niin kuin, vähän eri tavalla vielä kokonaisvaltaisuus. Että siihen tuli esimerkiksi tämä trauma-osa, jossa en siis tietenkään itse ole niin kuin asiantuntijana, vaan mulla on siinä Johanna Matikko, joka on Ensi- ja turvakotien liiton asiantuntija. Ja muita asiantuntijoita, jotka sitten jakoi omaa osaamistaan näihin eri osa-alueisiin liittyen. Joo. Eli aika tämmöisistä niin kuin syvistäkin kokemuksista sitten varmasti lähtenyt tämä kipinä. Kiitos kun jaat sun tarinaa. Ja miten sä määrittelet palautumisen? No sitä voidaan määritellä monella tavalla. Ja tämä oli ehkä yksi niistä asioista, mihin mä törmäsin silloin, kun mä aloin tekemään tätä kirjaa.
Ja on itse asiassa kirjoittanut sen mun siskoni Tuuti Piipon kanssa, eli hän on toinen kirjoittaja siinä. Hän on siis journalisti, eli oli helppo tehdä ihmisen kanssa kirjaa, joka osaa haastatella ihmisiä ja tehdä hyviä tarinoita ja niin edelleen. Mutta me törmättiin siihen, että palautuminen voidaan nähdä niin kuin kahdesta näkökulmasta. Että meillä on fysiologinen palautuminen, joka tarkoittaa sitä kehon palautumista. Eli sitä, että kun meidän arki ja tavallinen arkipäivän stressi kuluttaa elimistön voimavaroja, niin fysiologinen palautuminen on sitä, että ne fysiologiset voimavarat palaa tavallaan sinne normaalille tasolle. Ja tähän tyypillisesti tarvitaan unta ja sitä, että meidän parasympaattinen hermosto, eli tämmöinen lepo- ja palautumishermosto on aktiivisena. Mutta sitten me voidaan katsoa myös psykologian näkökulmasta, eli psykologinen palautuminen on sitten taas eri asia, eli siihen liittyy tämmöinen niin kuin elpymisen kokemus ja se, että tietynlaiset vaatimukset, joita meitä kohtaan on muuten meidän arjessa, niin ne vaatimukset hälvenee tai vähenee, tai me koetaan ikään kuin helpotusta siitä, että ne vaatimukset vaikka työstä jää sivuun, kun me tullaan esimerkiksi kotiin. Eli se on sitä psykologista palautumista. Ja aika monestihan se menee niin, että jos meillä on psykologista palautumista, niin se myös johtaa fysiologiseen palautumiseen, mutta aina ei ole näin. Eli esimerkiksi vaikka se, että ottaa illalla pari lasia punaviiniä, niin se voi tuntua psykologisesti aika elvyttävältä, mutta fysiologisesti se itse asiassa aktivoi meidän stressihermostoa ja sotkee yöunen ja sitä kautta se fysiologinen palautuminen voi sotkeutua. Eli sen takia mä nyt näen, että on hirveän tärkeää, että ymmärtää tämän kokonaisuuden, että mistä me puhutaan. Tosi mielenkiintoista ja tuosta tulee heti mieleen, kun positiivisessa psykologiassakin on ehkä aika paljon keskitytty siihen tavallaan taas siihen psykologiseen puoleen, mutta nyt me ollaan myös tuotu ja tutkimuksissa tuodaan enemmän ja tulee tosi mielenkiintoisia tuloksia siitä, miten se keho myös vaikuttaa siihen psykologiseen puoleen, miten ne on koko ajan yhteydessä. Että toi on niin kuin tosi hienoa, että huomioidaan ne molemmat puolet. No, miten sä sanoisit, että mistä ihminen tietää, että jos hän ei palaudu tarpeeksi, koska se tuntuu olevan kuitenkin sellainen aika iso ongelma tänä päivänä, että oliko se nyt näin, että oliko se 1/3 suomalaisista? Puolet suomalaisista, joo. Jotka ei palaudu ja sitten puolet palautuu, niin mistä sen sitten tunnistaa, että jos siinä palautumisessa on ehkä jotain haastetta tai ongelmaa? Eli kirjaa tehdessäni haastattelin tosiaan First Beatin asiantuntijoita, muun muassa Jaakko Kotisaarta, joka on ollut First Beatillä töissä pitkän aikaa ja tuntee heidän niin kuin tietokantansa läpikotaisin. Ja sieltä saatiin sitten just tätä tutkimusdataa. Eli että puolet suomalaisista ei palaudu arjessaan riittävästi. Tätä fysiologista palautumista ei ole tarpeeksi. Ja sitten myös se, mikä oli kiinnostavaa, oli se, että First Beatin tietokannoista nähdään se, että noin 1/3 suomalaisista ainoastaan näistä, ketä on mitattu, ja siellä on siis 400 000 vuorokautta ja noin 250 000 henkeä, eli se on iso määrä, niin vain 1/3 tiedostaa sen oman stressin ja palautumisen tasapainon ja tunnistaa sen oikein. Aivan. Eli 2/3 on ikään kuin kuutamolla siitä, että millaista se oma palautuminen on. Ja se, mistä me voitaisiin alkaa hahmottaa sitä, että palaudutaanko me, niin on esimerkiksi päiväaikainen vireystila. Eli se, että jos aamulla jo heti herätessä väsyttää, niin todennäköisesti sulla on univajetta. Ja sitten jos sulla on univajetta, niin sulla on palautumisvajetta. Se on ihan selvä juttu. Mutta sitten on myös mahdollista se, että nukkuu riittävästi tuntimäärällisesti, eli joku 7-9 tuntia. Silti herää aina vähän niin kuin haudasta nousseena. Eli semmoisessa tilanteessa on sit mahdollista just se, että sä nukut, mutta fysiologista palautumista ei tapahdukaan. Eli se uni on huonolaatuista. Ja just nämä on monesti niitä keissejä, joissa ihminen luulee, että hän ehkä palautuu tarpeeksi, koska hän nukkuu riittävästi, mutta sitten se vointi ei kuitenkaan korreloi siihen. Ja sitten muita, mitä siellä voi olla, niin on se, että voi olla niinku tämmöinen ylivirittynyt olo, eli on niinku ylikierroksilla koko ajan, mieltä on vaikea rauhoittaa. Tai esimerkiksi vaikka yöllä uni katkeilee jatkuvasti, tai on hankala saada unen päästä kiinni, tai uni katkee ennenaikaisesti, eli herää vaikka tyyliin 5, kun tarvitsisi herätä vasta 7, eikä sitten enää saa unta. Eli nämä kaikki oireet on ikään kuin kertomusta siitä, että se sympaattinen hermosto, eli tämmöinen stressihermosto, käy vähän turhan kovilla kierroksilla. Ja silloin se palautuminen ei siellä ehkä aktivoidu ihan riittävän paljon. Eli tällaiset on niinku aika yleisiä. No sitten myös mielialaan liittyvät oireet, eli sekä ahdistuneisuus, joka on yleensä sitä sympaattisen hermoston yliviritystilaa, mutta sitten myös masennus. Eli se onkin sitten tavallaan siellä se toinen puoli, eli se, että ei oikein saada niinku enää sitä stressi- ja aktiivisuushermostoa välttämättä käyntiin niin kuin kuuluisi. Eli siellä alkaa olla jo sit vaikeuksia sen semmoisen normaalin niin kuin vireystilan ylläpidossa. Ja masentunut usein onkin hyvin väsynyt, saattaa nukkua hyvin paljon ja niin edelleen.
Aivan. Tosi hyvä, kun otit esille myöskin tässä, että siinä on niinku eri näkökulmia Kyllä. siihen, että joko se voi olla just sitä ylivirittyneisyyttä tai sitä alivirittyneisyyttä. Ja toi on tosi mielenkiintoista, olisi kiva mennä joskus itsekin semmoisiin unimittauksiin, kun mä oon aina kokenut, että olen hyvä nukkuja, mutta sitten se olisi kiva nähdä, että mitä siellä ihan oikeasti tapahtuu ja onko sitä syvää untaa tarpeeksi ja näin poispäin. Että varmasti semmoinen hyvä niin kuin itsetuntemusta lisäävä juttu myöskin, että vähän ymmärtää paremmin sitä, että saako sitä unta esimerkiksi sitten oikeasti tarpeeksi. No mitä sitten tämmöisiä eri keinoja sitten, jos kokee, että esimerkiksi ei saa sitä palautumista tarpeeksi. Toki siihen täytyy ensin niin kuin herätä siihen asiaan, että se on tosi hyvä huomio, että ainahan sitä ei välttämättä edes huomaa. Mutta minkälaisia keinoja sä sitten antaisit sille, että jos nyt vaikka huomaa sen, että ei ole kauhean hyvin palautunut tai just päivän mittaan väsyttää tai sitä psykologista, tavallaan just sitä ahdistuneisuutta tai sitä masennusta on paljon, niin minkälaisia vinkkejä sä antaisit siihen, että mitä kautta sitä kannattaa lähteä ehkä niin kuin viemään parempaan suuntaan sitä palautumista? No ehkä mä tuohon niin jonon jatkoksi lisäisin vielä sen, että ihmiset, jotka on niin kuin tavallaan positiivisesti virittyneitä jatkuvasti, että on tosi innoissaan monista asioista ja tekee paljon juttuja, niin se, että positiivinen stressikin voi liiallisena käärtyä kuormitukseksi, että sekin on sitä, mistä pitää palautua. Että monesti semmoinen ihminen just ei niinku välttämättä itse ikään kuin tunnista itseensä näistä, mistä me äsken puhuttiin, mutta sitten vasta havahtuu, että mä oon muuten aina menossa. Mulla ei koskaan esimerkiksi lepopäiviä, että mä olisin vaan kotona tai että mä oon sen tyyppinen ihminen, että en mä ole koskaan paikallani. Niin kuin nämä ihmiset, jotka puhuu tälleen, että semmoinenkin ihminen tarvii sitä lepäämistä ja niin edelleen. Se, että mistä voisi lähteä sitten liikkeelle? No ehkä semmoinen niin kuin vähän sellainen oman kalenterin tutkiminen on yksi. Eli se, että katsoo, että onko siellä pyhitetty minkälaista aikaa levolle. Että onko mun vuorokausissa ja viikoissa ja kuukausissa aikaa sille, että mä voin ensinnäkin levätä riittävästi niin kuin fysiologisesta näkökulmasta. Mutta sitten myös se, että kuinka paljon siellä on sellaisia asioita, joissa mä oon vaan niin kuin lupautunut juttuihin. Esimerkiksi monet kiltit ihmiset on just niitä kuormittuneita ihmisiä. Että lupautuu asioihin, jotka kokee velvollisuudeksi, mutta sitten todellisuudessa on kuitenkin itse valittuja asioita, joihin olisi voinut sanoa ei. Eli tämmöinen niin kuin rajojen asettaminen on mun mielestä yksi tosi tärkeä palautumisen taito, koska hirveän moni väsyttää itsensä sillä, että on joko tämmöinen vähän niin kuin ylisuorittaja tai vaan yksinkertaisesti niin kuin semmoinen ihminen, jolla on hirveästi kapasiteettia, eli tulee vaan tehtyä paljon ja sitten jossain kohti se seinä yhtäkkiä kun tulee vastaan. Että on tehnyt niin paljon, että ei oikein huomaa, että koko ajan kahmii vaan kaikkea lisää itselleen ja sitten ne vuorokaudet on täynnä sitä kaikkea tekemistä ja oikeasti niin kuin tunteja ei ole riittävästi siihen, mihin on lupautunut. Että se on semmoinen aika yleinen niin kuin ylikuormituksen kaava. Kyllä, tunnistan itse vähän tällaisia piirteitä. Just niin. Ja se on just haastavaa silloin, kun on vaikka intohimoinen omasta työstään. Että monet yrittäjät on tässä riskissä, koska yrittäjänä sitä työtä on niin kuin aina, mitä sä voit tehdä käytännössä. Eli siinä niin kuin se oma rajojen asettaminen, että mikä aika on sitä, jolloin mä palaudun. Ja vaikka mun työ olisikin mulle älyttömän mielekästä, niin mä teen jotakin ihan muuta, jotta mun mieli voi levätä siitä, mikä se mun työ on oikeasti. Koska monesti se menee, niin kuin varmaan just tiedät sen, että kun on kiinnostunut niistä aihepiireistä, niin kaikki se mitä lukee on sitä, kaikki se mitä tekee liittyy jotenkin siihen, työ tuntuu harrastukselta ja niin edelleen. Eli että ne rajat on niin kuin ehkä se tärkeä. Mutta sitten semmoisella ihmisellä, jolla ei ole niin kuin välttämättä sitä, että työ olisi vaikka intohimoa tai on mitään selkeitä intohimoja, mutta on vaan niin kuin kuormittuneisuutta, niin ehkä just semmoinen niin kuin oman elämän inventaario siinä mielessä, että vähän niin kuin semmoista tutkimista itsetuntemuksen suhteen, että kenelle tätä elämää nyt niin kuin eletään. Että hirveän paljon on vaan sitä, että esimerkiksi kokee, että on niin kuin velvollisuus tehdä töissä kaikki tietyt asiat ja lupautuu tekemään toistenkin hommia, jotta saa kiitosta siitä itselleen ja sitten niin tämmöisten asioiden myötä kuormittuu. Että kyllä se monesti on niin kuin mun mielestä, toki se voi olla vaan sitä, että lisää vaan uniaikaa. Mutta sitten kun monilla sinne kuitenkin liittyy semmoisia asioita, että se esimerkiksi vaikka sä lisäisit uniaikaa, niin sä et vaan nuku hyvin, koska sun mielessä pyörii 1000 asiaa. Kyllä. Ja sitten siinä on pakko katsoa vähän tarkemmin, että mistä se sun vuorokausi koostuu ja mistä tää niin kun ylikuormittuneisuus tulee. Et mitä siellä on semmoista, mitä voi karsia pois, jotta saa itselleen vaikka sitä lepoaikaa tai ulkoiluaikaa tai mitä se sitten onkaan. Joo, tosi hyvä. Että aina se, että lepää vaan lisää, niin se ei välttämättä itse asiassa palauta. Koska on mahdollista, esimerkiksi masentunuthan yleensä ei mitään muuta tekee juuri kuin lepää.
jos on niin kuin silleen tosi lamaantunut suorastaan, mutta se ei ole palauttavaa lepoa. Joo, tosi hyvä huomio. Silleen, usein sitä ehkä ajattelisi, että se palautuminen on aika paljon yhtä kuin se uni, mutta itse asiassa juurikin se, että ehkä se juurisyy siihen, että minkä takia sit ei ehkä saa nukuttua tarpeeksi tai minkä takia se uni ei ole tarpeeksi palauttavaa, niin ehkä jos siihen pääsee vielä paremmin kiinni, niin se voi olla paljon tehokkaampaa. Ja tosi hyvä, kun nostit tuon tavallaan positiivisen stressin myös esille, että kyllähän se stressi voi monesti myös olla lyhyissä pätkissä semmoinen, niin kuin, joka vähän tsemppaa, että vaikka nyt mä teen tätä ensimmäistä haastattelua, niin vähän jännittää, mutta sitten se voi auttaa mua tavallaan vähän niin kuin jotenkin ryhdistäytymään ja toimimaan paremmin siinä hetkessä, mutta sitten jos se hyvä stressi pitkittyy, niin sittenhän se ei ole myöskään meille hyväksi, että sitten se kääntyy tavallaan itseään vastaan. Tosi hyvä. Ja sitten sä puhuit siitä, että miten suoritetaanko me niin kuin sitä omaa elämää vai jonkun muun, että toi on tosi mielenkiintoinen huomio. Myöskin näen siinä paljon yhtymäkohtia tähän positiiviseen psykologiaan, just siihen merkityksellisyyden teemaan, että ollaanko me oikeasti pysähdytty sen äärelle, että mikä on mulle merkityksellistä ja mitkä mun arvot on. Ja joo. No sitten toi sun kirja, niin siinähän puhutaan palautumisen lisäksi, on tämä vahvistumisen puoli, niin miten sä määrittelisit tai mitä sulla niin kun siihen liittyy, minkälaisia ajatuksia siihen vahvistumiseen? No mä näen, että palautuminen itsessään on jo vahvistumista, koska se tavallaan elvyttää sen meidän elinvoima ja voimavarat sille tasolle, mitä se niin kuin voisi olla normaalitilanteessa. Ihminen, joka on ollut pitkään vaikka just palautumisvajeessa, univajeessa, niin kyllähän hän vahvistuu ihan vaan sillä, että hän lepää niin kuin laadukkaammin. Eli yhtäkkiä sitä vaan huomaa, että apua, että tämmöinenkin tila voi olla olemassa. Tämmöinen niin kuin levänneisyyden tila, mistä voi sitten niin kuin siitä tilasta käsin tehdä kaikkia asioita, eikä siitä, että on loputtoman väsynyt ja mitä se sitten ikinä onkaan. Aivan. Mutta sitten mä niin kuin näen siihen kyllä esimerkiksi just tämän itsetuntemuksen lisääntymisen. Mun mielestä se on yksi tosi niin kuin tärkeä teema ja se liittyy sekä palautumiseen että vahvistumiseen. Mä uskon, että ne tapahtuu niin kuin sillä tavalla yhtäaikaisesti myös. Eli siihen liittyy nämä niin kuin psykologiset teemat. No sitten on resilienssi. Eli tämmöinen ikään kuin Ulrika Björkstam sanoo mun mielestä hyvin, että sitä voisi ajatella, että se on niin kuin selviytymiskykyisyyttä tai palautumiskykyisyyttä. Eli sitä, että sä pystyt ikään kuin ponnahtaa takaisin. Mikä sitten taas toisaalta joskus voi olla myös, jos on tämmöistä vähän haitallista resilienssiä, niin kuin mä koen, että mulla on ollut aikaisemmin. Että mä oon ollut vähän semmoinen niin kuin liiankin vahva. Että mä en ole oikeasti pysähtynyt niiden hankalien kohtien äärelle, vaan mä oon sitten vaan niin kuin pahtanut eteenpäin ja ajatellut, että mä oon vaan niin kuin tämmöinen vahva ihminen, jota asiat ei kosketa. Mikä oli sitten niin kuin lopulta kuitenkin oikeasti vaan siis selviytymiskeino. Eikä välttämättä hirveän terveellinen sellainen sit pidemmän päälle. Mutta resilienssi silloin, kun se on sellaista niin kuin tervettä resilienssiä, niin mä ajattelen, että siihen liittyy just se, että niiden hankalienkin asioiden äärelle pysähdytään ja niin kun käydään läpi se, mitä tarvii käydä. Ja sitten on ehkä mahdollisuus jollain tavalla vahvistua siitä, mikä sitten taas liittyy esimerkiksi trauman tai kriisin jälkeiseen kasvuun, jonka myötä sitten ihminen voi huomata, että vaikka mun elämään on jäänyt vaikeita asioita, tai mä en ole ikinä vaikka palautunut täysin terveeksi siitä, mikä mua on kohdannut, tai on menettänyt jonkun läheisen, tai jotain tämmöistä siis kamalaa on tapahtunut, mikä ei tule koskaan niin kuin menemään tavallaan paremmaksi, niin silti ihminen voi kokea niin kuin erilaista täyttymyksen tunnetta ja merkityksellisyyttä ja yhteyttä johonkin suurempaan ja niin edelleen niin kuin niiden kokemusten myötä ja kasvaa ihmisenä. Et mä ajattelen, että se on niin kuin osa sitä tavallaan psykologista vahvistumista. Joo. Mutta sitten meillä on myös se fysiologinen vahvistuminen, eli siihen mä voisin siteerata mun mielestä Jonia, joka musta hirveän hienosti sanoo sen, että me puhuttiin just tästä stressin siedosta. Ja se, että usein johtajat on aika hyviä sietämään stressiä, eli he ovat tämmöisiä stressiresistenttejä. Eli heillä niin se stressi ei paina heitä kasaan, vaan he pystyvät edelleen suoriutumaan hyvin niin korkeankin stressin alla. Ja Joni sanoi jotenkin näin, että en mä toivo pienempää kuormaa, että mä toivon vahvempaa selkää. Ja se on osa tavallaan sitä, että niin me myös siedetään sitä stressiä. Eli ei ole tarkoitus se, että me vaan muutetaan balille downshiftaamaan ja niin meillä ei ole mitään stressiä enää koskaan. Vaan se, että kuinka me voidaan elää siinä meidän tavallisessa arjessa niin, että se on niin tavallaan tervettä se meidän suhde siihen stressiin, eli me ei pakoilla stressiä loputtomasti ja yritetään olla ikään kuin sitä, jos millään tavalla meidän elämässä tai sitä ei saisi tulla siihen, mutta sitten myöskin se, että tunnistetaan ne omat rajat.
että niin kuin minkä verran stressiä mä esimerkiksi tässä elämäntilanteessa pystyn ottaa vastaan. Ja mä huomaan vaikka omalla kohdallani sen, että niin kuin mun oma stressinsieto ei ole entisellään. Et joskus aikaisemmin mä oon ollut niin kuin siinä mielessä paljon kestävämpi, että mä oon pystynyt niin kuin venyttämään omia rajoja enemmän. Ja tänä päivänä mä en enää voi enkä halua tehdä sitä. Et ehkä se on myös semmoista itsetuntemusta, mitä on sitten tullut. Joo, kyllä. Eli nämä rajat nousee niin kuin jälleen tässä ja toi on kyllä varmasti tosi tärkeä ja tulee jotenkin niin kuin mieleen myös se just toi kiltteys ja semmoinen ystävällisyys ja jos haluaa tavallaan antaa ja auttaa muita, mutta jossain vaiheessa se myös niin kuin voi johtaa siihen, että polttaa sit itsensä siinä loppuun. Että tosi tärkeä, todella tärkeä huomio toi rajat. Ja mielenkiintoinen tämä, kun nostit tämän esille, että se resilienssikin voi mennä ehkä vähän niin kuin yli ja kääntyä itseään vastaan. Että kyllähän niin kuin monet asiat, vaikka nyt tässä positiivisenkin psykologian kentässä mainitsit sen, että on just hyvä olla niin kuin useampia niitä intohimon kohteita, vaikka että sitten jos niin kuin yksi intohimo vie kaiken ajan ja just kaikki kirjat ja kaikki asiat, mitä tekee, liittyy vaikka positiiviseen psykologiaan, niin se on ehkä sellainen merkki, että tekisi hyvää välillä mennä vaikka ulos luontoon haltioitumaan tai nähdä ystäviä tai tehdä jotain ihan muuta. Että varmaan sekin on sellainen, mitä sanoitkin, että hyvä olla niitä erilaisia asioita kuitenkin, mitkä sit tuo sitä merkitystä ja hyvää sinne elämään. Joo. No, mitä sulla tulee vielä? Tuleeko sulla jotain mieleen, joku sellainen vinkki tai joku semmoinen oppi, mikä on ollut sulle ehkä niin kuin merkittävin tässä, kun sä oot kirjoittanut kirjaa ja perehtynyt näihin aiheisiin, niin mikä on ollut sellainen sulle? Mulla nousee itse asiassa nyt tässä hetkessä niin kuin 2 teemaa. Ensimmäinen on mun psykoterapia, joka on nyt niin kuin syksyllä tulee 3 vuotta täyteen. Et mulla on ollut 3 vuotta sama terapeutti, jolla mä oon käynyt viikoittain ja se on ollut ehkä semmoinen niin kuin ihan siis mielettömin matka omaan itsetuntemukseen, mitä voi vaan kuvitella. Et mä haluan sanoa sen ääneen sen vuoksi, että mä koen, että tästä pitäisi puhua enemmän ääneen ja sillä tavalla, että se ei ole asia, jota pitää hävetä, että ei tarvitse mennä niin kuin terapeutille silloin, kun on hullu tai mitään tämmöistä, vaan se, että ihan vaan se, että sä oot utelias tutustumaan, että kuka mä oikeasti oon. Koska tää on se tyyppi, kenen kanssa pitää elää loppuelämänsä. Ja se, että mitä jos olisi vähän parempi suhde siihen tyyppiin. Ja niin kuin sen sekä terapian että sitten tämän toisen asian, eli mindfulnessin kautta mä huomaan, että mulla on tullut semmoista tietynlaista ystävällisyyttä itse kohtaan, että mä en enää halua vahingoittaa itteeni semmoisilla asioilla, jotka vaikka kuormittaa mua yli. Että mä oon valmis venymään, mutta en enää yli mun rajojen. Eli se, että mä tiedän niin kuin tavallaan selkeämmin sen, että mikä mulle on hyväksi. Ja mä pystyn sanomaan sen, että mä koen, että tää on mulle oikein. Ja niin mä en anna ihmisten kävellä mun yli tai että musta se niinku tavallaan liittyy sen palautumisen suojelemiseen, koska sä et voi suojella sun palautumista, jos et sä tunne itseesi, jos sulla ei ole käsitystä sun rajoista ja jos et sä ole yhteydessä itseesi. Ja mulle mindfulness niinku itselleni on ollut semmoinen työkalu, joka on ollut tämmöinen yhteys tai yhteyden luominen itseen ehkä kaikista vahvimmin. Joo. Eli siinä varsinkin sit nämä erilaiset meditaatioharjoitteet, niin kuin vaikka kehomeditaatio on ollut mulle itselleni tosi tärkeä, että saa sen yhteyden sinne omaan kehoon. Että vaikka tässä hetkessä voi huomata omat jalat lattialla ja miltä ne tuntuu sitä lattiaa vasten. Tai sen oman hengityksen, että hengitänkö mä itse asiassa niin kuin ihan rauhallisesti ja täysillä keuhkoilla vai onko se täällä pinnallista. Tai että jotenkin niin simppelit harjoitukset, niin niistä ei osaisi ajatella, miten isoja vaikutuksia niillä voi sit pidemmän päälle olla. Mutta se, että kun sitä yhteyttä hakee itseen päivittäin tai useita kertoja viikossa, niin se yhteys vahvistuu. Ja sen myötä se, miten me toimitaan arjessa, niin se muuttuu. Koska sitä alkaa asettua ikään kuin itsensä vierelle ystävänä sen sijaan, että olisi vihollinen. Ja se muuttaa sitä, että miten me sitten palaudutaan ja vahvistutaan. Kyllä. Koska tuskin, jos niin kun ei ole ystävällistä suhdetta itseen, niin haluaa itselleen hirveästi välttämättä hyvää. Silloin vaan vahingoittaa sit itseään. Kyllä, tosi hyvin sanottu. Ja tämmöisiä kehomeditaatioita varmaan löytyy sitten, jos joku haluaa esimerkiksi kokeilla, niin niitä varmaan löytyy sitten esimerkiksi netistä ja jostain erilaisista sovelluksista. Itse olen ainakin tällaista Insight Timeria käyttänyt, mutta onko sinulla siihen jotain vinkkiä? Mäkin käytän Insight Timeria itse asiassa aika paljonkin. Ja sitten ihan YouTubesta löytyy niin kuin Body Scan nimellä esimerkiksi. Ja sitten itse asiassa kehomeditaation nimellä löytyy myös. Siellä on näitä ihan suomalaisia mindfulness-ohjaajia, jotka on tehnyt niitä harjoitteita. Joo. Ja sitten vielä palaan siihen, kun puhuit siitä, että ystävystyy sen itsensä kanssa. Ja just tämä itsemyötätunnon teema tulee siitä mieleen, mikä liittyy niin kuin
just tähän mindfulnessiinkin ja siihen, että tutustuu ja kuulee sen, että miten vaikka puhuu itselleen, niin puhuuko itselleen kuin hyvälle ystävälle vai kenties joskus vähän niin kuin epäkohteliaampaa sävyyn tai aika ilkeäseenkin sävyyn välillä saattaa itselleen puhua, niin varmasti niin kuin se mindfulness ja se tietoisuus auttaa tosi hyvin myöskin huomaamaan sen, että miten sä oikeasti puhut itsellesi. Kyllä. Joo. Okei. Meillä on nyt mennyt tästä tovi. Tuleeko sulla vielä mieleen jotain, mitä haluaisit sanoa tähän loppuun? No ehkä vaan se, että siis mä todella toivon, että ihmiset löytäisivät tämän kirjan. Joo. Eli jos suinkin niin kun tuntuu, että haluaa siis lukea tai kuunnella, niin tää löytyy myös BookBeatista. Eli Joo. BookBeat on sovellus, jossa voi kuunnella äänikirjoja ja sieltä koodilla Optimal Performance, niin saa kuukauden ilmasta aikaa. Eli Joo. sillä tavalla voi sitten ihan ilmaiseksikin sen kuunnella, että se ei jää ainakaan esteeksi sitten kellekään. Joo, tosi hyvä vinkki ja täytyy sanoa, mä oon itse lukenut tätä kirjaa, niin suosittelen lämpimästi. Siellä on myös niinku upeita sun tarinoita ja muiden ihmisten tarinoita, jotka sitten hienosti kietoutuu siihen tavallaan tiedon ja niiden vinkkejen mukaan ja paljon erilaisia asiantuntijoita. Mitäs sitten muuten, jos ihmiset haluaa kuulla susta lisää tai sun tuotteisiin, palveluihin tutustua, niin mihin kannattaa No siis optimalperformance.fi on meidän firma, eli pyöritään sitä mun mieheni Jonin kanssa, ja sitten kaisajaakkola.com, niin sieltä löytyy mun blogi, ja sitten siellä on kaikennäköistä muuta sisältöä näihin teemoihin liittyen, että sieltä pääsee esimerkiksi vaikka verkkokursseille, että palaudu ja vahvistu teemasta löytyy myös oma verkkokurssinsa, että sitä suosittelisin kyllä kans lämpimästi. Kyllä, erityisesti jos vähänkään tuntuu siltä, että välillä on ehkä vähän liian kiire ja vähän sitä stressiä saattaa tulla, niin se kurssi on varmasti tosi hyvä siihen, että oikeasti pysähtyisi vähän niiden teemojen äärelle. Kyllä, just näin. Mut hei, kiitos Kaisa. Oli ilo jutella sun kanssa näistä teemoista ja varmasti juttua riittäisi siellä vielä enemmänkin. Ehkä jatketaan jossain kohtaa. Ja mä haluaisin vielä kuulijoilta kysyä sitä, että minkälainen tai mikä teema, mikä ajatus sulla jäi tästä keskustelusta mieleen? Mikä voisi olla ehkä semmoinen joku yksi pieni askel tai asia, jonka sä tekisit tämän sun oman palautumisen hyväksi? Kiitos.